Hei, voitko antaa lyhyen esittelyn TietoEvrystä yrityksen? Mielellään. Minun nimi on Paco Romero, Francisco Romero. Olen Lead Service Owner TietoEvry Sovereign Cloudista. Ja TietoEvry tarjottaa aika monilain IT-palveluita yli tuhansia firmoja tässä Pohjoismaissa. Kiitos. Miksi asiakkaat valitsevat just TietoEvryn kumppaniksi Sovereignin? Mun mielestä ne hakee semmoinen lähisuuta, joka on vähän vaikeampi saada muista toimittajista ja nimenomaan, että voidaan täydentää heidän pilvitarjomaa niillä vaatimuksella, joka on vähän hankalampi toimittaa vaikka julkisessa pilvistä. Että me ollaan siinä mielessä hyvä kumppani tarjota täydentää, mikä julkisen pilviin voi tarjota. Kiitos. Miksi TietoEvry hankki just VMwaren Sovereign Cloud-statuksen? Kun me nähtiin tämän Sovereign pilvistä, me nähtiin, että VMwaren softa-paketti oli erittäin hyvä matchi sitä, mitä me haluttiin tarjota, eli pilvipalveluita toimitettu ikään kuin eri reunaehdolla kuin julkisella pilvellä. Siinä mielessä oli itse selvä valinta meille, ja meillä on pitkä kumppanuutta VMwaren kanssa, joten helppo valinta ja laajentaa vähän, mikä me teemme VMwaren kanssa, että voidaan täydentää tämä tarpeita meidän asiakkaalta. Kiitos. Voitko kertoa vähän lisää, millaisia palveluita te tarjoatte? Ilman muuta. Me tarjotaan nimenomaan pilvipalveluita, eli capacity-palvelu, infrastructure-capacity-palvelu on ihan ehkä se avain tässä kontekstissa. Mutta sen lisäksi meillä on kaikki muuta käyttöpalveluita, managed-palveluita, joka yhdistää sekä ihmisen osaamista ja capacity-osaamista. Eli se ihminen plus capacity yhdistetty on meidän kombo, joka tarjotaan asiakkaalle ikään kuin one-stop-shop kaiken heidän infralle. Okei, hienoa. Millaisten sertifiointien alla te toimitte, mitkä on asiakkaan tärkeä tietää? Ilman muuta, kun puhutaan Sovereign pilvistä, on tosi tärkeä sertifiointi. Asiakas hakee nimenomaan semmoinen takuutta, vahvuutta, että heidän palvelu on vastaa tietyt tarkat vaatimuksia. Siinä mielessä me sen lisäksi, että meillä on compliance tavallisen infra-standardi, kuten ISO 27000, Cloud Service Alliance, compliance. Meillä on myöskin maankohtaisesti compliance tietty ihan kuin paikallista vaatimuksia liittyen tietoturvaa. Esimerkiksi Suomessa meillä on se Katagreen pohjainen TL4-ympäristö sertifiointi ja muissa Pohjoismaissa meillä on vastaava ympäristö, joka vastaa sitä, vaikka siellä ehkä toisen Pohjoismaissa ei ole niin selkeä lainsäädännön, joka määrittelee, mikä ne on. Mutta periaatteessa ollaan valmis vastaamaan asiakasvaatimuksia liittyen tietoturvaa, korostettu tietoturvallisesti. Kiitos. Sellainen kysymys vielä, että miten sä näet tämän maiseman kehittyvän, eli mihin suuntaan Sovereign Cloud markkina on menossa? Minun mielestäni se on itse selvää, että asiakas näkee ehkä myöskin viimeinen geopoliittisen tapahtumien takia, että ei ole enää viisas pitää kaikki infrastruktuurit yhdessä paikassa. Eli ne selkeästi kaivaa semmoinen monipilvinen, multi-cloud-ympäristö, joten ne voi ihan kuin käyttää ne paras mahdollisuuden ja toiminnallisuus, eli pilvistä täydentää heidän palettiin, ja mikä on tosi tärkeä, täydentää heidän velvollisuus liittyen tietoturvaa. Enemmän ja enemmän semmoinen asiakas tajua, että heillä on velvollisuus ylläpitämään ja turvaamaan heidän asiakas ja heidän oma henkilökunta. Se on entistä tärkeämpi. Ja siinä mielessä ne hakee monipuolisuus, mutta mikä ne eivät ole valmis tinkamaan, on, että se on pilvi. Ne hakee pilvipalveluita ja ne hakee sitä ikään kuin konteineja, jos kuvennet pohjainen. Kaikki, joka tukee se moderni sovelluskehitystä, se on tulevaisuus. Ja siinä mielessä koko VMware-stakki tanssuu on mun mielestä mahtava matsi, ja siihen meillä on paljon paljon mahdollisuutta kehittämään meidän asiakaspalveluita. Kyllä, hyvä. Kiitos paljon. Ole hyvä.